heitän... täällä on... Pelastin panttivangin. Täällä on tää läski vihreä tyyppi. Olen tota noin sinisen valon kohdalla. Kyllä. Tuossa on ovi oikealla. Tää asemies löytyy. Antautu. Me pystytään kahdella miehellä mitään täytämään. Mä oon ylöskin, mutta... Joo. Mä en tiedä mitä tuolla on opeltu. Mitä on se? Miten edelleen se hands in the air now! Ja käy. Siinä ei ole siinä suunnassa. Pistin kaasun. Meikä vaan siihen puoleen väliin, mihin käskettiin. Kaksi. Joo. Täällä on lisää. Mä kaasutan kauemmas. Suojaan tätä suoraan ja jotain. Okei.
Mä otan ison miehen. Joo, mä näin kyllä. This is for your own safety. There's a gun. Hands in the air! Get down! I can see one of the shooters. Joo, baarin puolella, baarin puolella on porukkaa. Me otetaan tähän seis. Eli kun... Olemme... Joo. Se on tietysti parempi ase tohon sisäänmenoon, että... Jos... Okei, ota, mene vasemmalle, mä menen oikealle. Sinun... Mene sinun vasemmalle. Joo, mä näin. Joo. Joo. Tää paketti. Joo. Oota siinä. Täällä on vielä. Täällä on lisää keittiön puolella porukkaa. Pakita tän sisääntuloon. Joo. Joo, eli mä ajattelin pistää tonne kaasukeittiöön. Niin nyt voit edetä vasemmalla. Hyvä, ota. Antautu. Suojaa. Tota... Ei mulla edelleenkään optimointia, mennään vaan sisään. Mä avaan. Joo. Joo. Molemmat paketissa. Mä tästä saa muuten pari askelmaa, kun laitan tästä näin. Tää on oikealla puolella. Tää on viikolla. Okei, toimii. Vasemmalla kohdella. Hoidan itseäni. Yksi paketti. Aatko hidasta?
hyvä niinkin joka kulmassa peli lähtee saamaan. Joo. Projektoriruumista sitä ei ole vielä tarkka katsottu ja flippen katsoo sen oikeita puolta. Mennään epäin nyt. Tohtori! Flippeni. Täällä löytyy. Juoksi vasemmalle. Tohtori tulos siitä ja pääsi taas hivahtamaan. Meni portaikosta ylös ilmeisesti. Mä näin sen. Se on meillä vastakkaisella puolella portaikkoa tulossa ylös. Mene ykköseen. About siinä kohdassa, mistä me aloitettiin, se meni ykköseen tosiaan. Täällä on muuten välihuone myöskin. Löysin senhän välihuoneesta. Joo, no sille ei nyt voi. Ei itse asiassa tässä kaju, niin. Periaatteessa haittaa nauhoitusta. Jos mä pilkasen nyt tosta olennali. Mä unohdin, että mulla on optimaati mukana. Okei, me löydettiin kaksi epäiltyä menevällä käytävällä. Elikkä me ollaan nyt kakkosesta ykköseen. Porras käytävässä. Okei, yskivät. Toinen antautu, toinen meni vananmajoille. Otin toisen aseen ainakin joo. Okei, niitä on vielä lisää. Me ollaan ykkösessä joo. Mä avaan oven. Heitän. Täällä on! Kiitos. Suoraan naamaan ja oli aika lähellä. Joo. No se oli, kiitos. Timpan nopeesta refleksi ampui mua itseasiassa luotiliiveihin. Mut siis mulla oli siinä vaiheessa chemlightti kädessä. Mä olin sillä lailla vaan, että mietin, joo. Ei, mä avasin oven heittääkseni chemlightin siitä sisään. Mutta kun se oli siinä konepistonin kanssa suoraan oven edessä. Joo. Mulla on ihan ok. Flippeni siniseksi, että kun ehtii. Nyt saattaa ne olla itse. Nyt se vasta pääsi. 999 pingi tarkoitti sitä, että se vasta kone. Aloitetaan.
3, 2, 1. Se on Optivandilla. Näyttää olevan puhdas. Valmiina sisään. Flippen ok. Joo. Okei, kolmannella. 3, 2, 1. Vauhti ok. Joo. Vilkanen Optivandilla. Suojaa. Jatkuu oikealle, ei näy ketään. Kolmannella auki. 3, 2, 1. Kato se liikku. Mä etenen, ota pakettiinsa. Okei. Panttivanki ilmoitettu. Clear. Se siinä jatkuu toiseen huoneeseen vasemmalle. Se siitä huoneesta me se juuri se sun vieressä oleva ovi. Et se voi pystyä yksikin tyyppi tyhjentämään aika, ellei siellä ole hirveätä kasaa porukkaa. Kilpi on tarkoitettu just sitä varten, että mä menen. Joo. Mä varoitus tuolla sisäpihalla on täällä muunnellisessa kulmassa yksin päälty. Jos se kuulee ääniä tai jotain, niin se saattaa lähteä juokseen sinne tai ampua teille, jos me ei juokse läpi. Joo. Olkaa varovaisin. Joo. Taakse. Noin. Jatketaan tohon seuraavaan huoneeseen. Yes. Näyttää siistiltä. Joo, clear. Pitäisikö mun mennä flippeni eteen suojaksi? Toimii. Juoksee kohti. Get those hands up! Now! Police! Get down! Drop your weapon! Ei juoksi. Police! Drop your weapon! En näe kohdetta. Otan oven. Joo. Mä pidän tän oven, pystyt saaks se. Oh, en nyt siis. Joo. Tulee teitä kohti toiselle ovelle, tulee epäilty. Joo, se on. Joo, sen. Just sen oven taakse. Tulee lisää. Valeantautuminen. Täys
täysin, täysin voimansa käyttösääntöjen mukaista. Okei, eli kaksi ovea vasemmalla, ei niinku muutosta tilanteeseen. Se on, tilanne on sama kuin näette, kun katsotte ikkunasta. Ei siinä vieressä ole heti jotain tyyppiä. Epäilty tulee kulman takaa vasemmalta. Rotti, se on sillä pistoli. Se on siinä Ilmoitin. Joo. Mä suojaan tätä oikeeta. Sä meet mun tulilinjalle, jos sä otat sen aseen. Ei kun sä voit liuuttaa sen sieltä kaukaa. Joo, sivusta otat niin. Joo. Joo. Joo, siitä vaan. Joo, hei. Täällä ei oo, tää on tykkä, täällä ei oo. Täällä ei oo, täällä ei oo. Täällä ei oo, täällä ei oo. Täällä ei oo, täällä ei oo. Okei. Okei, se ei yksinkertaisesti. Tulee! Epäilty! Antautu! Otan vangiksi. Mä pidän tätä kulmaa. Se oli vahinkolaukaus minulta. Okei, sieltä on yksi henkilö. Antautu. Mä menen ohi, niin Flyppen ottaa vaikka kiinni. Joo. Ei, tää on clear. Oli vaan toi. Mä otin. Siellä on joku sen takana yhdessä. Joo, tulee. En pysty liikkumaan. Kiitos. Okei, täällä portaat alas.
Mä hiilaan itse. Okei, täällä on brutaali murha näköjään tapahtunut. Okei, älkää menkö alas, älkää kallis. Joo, mä sanoin, että brutaali murha. Lattialakin niitä. Saatiin yksi antautu. Me päästiin yllättämään se. Se on hyvä, mukavaa syntymäpäivää. Roger that. Trailers and EMTs are standing by. Police, get down! Täällä on toinen. Get down and put your hands up! Police, on the floor! Get down and put your hands up! I think you're so tough. Suspect cuffed and ready for transport. Roger that. Standing by for further reports. Yo. Police, hands up! Okay, help us out. Kyllä, kiitos. Tulee! Niitä on kaksi. Roger that. Standing by for further reports. Täydellinen headshot. Täällä on kaltereita ja näkyvyyshuone. Kerää todistusaineiston siis. Freudilainen lipsahdus. Kyberpunk-peliin. Jatkuu oikealle ja vasemmalle. T-risteys, epäilty nainen aseen kanssa. Teisa. Otaks sä kiinni Flyppe, niin mä... Joo, me tarvitaan kolmas tähän. Noni. Tasan yksi juttu unohtu. Eli... Niin. Häiriötä kansainvälisessä. Kuka ampui? Kaksi henkilöä ammuttiin vähän niinku... Täytyy katsoa. Se siis toi voi tulla, jos se kimmahtaa se savu ampus esimerkiksi niin kun, okay. Jos sillä saa tulla sen oikeesti, se vaan kimpoo superpallona jostain kulmasta. Joo, se saattoi olla, että mä vahingossa löin Flyppeniä, kun mä leikin niillä metallipäivöillä. Niin, no joo, tää ymmärrän kyllä, mut noi Deadly Forceit, niin mun täytyy katsoa videolta, että mikä se oli.